Moi! Hello! Tervetuloa katsomaan meidän yhteistä vuoden ensimmäistä videota. Me keksittiin itse asiassa tää video äsken ihan lennosta, kun olimme Itäkeskuksessa käymässä. Ja tietäjät tietää, niin mähän olen puoleksi turkkilainen. Ja te, ketkä ette tiedä, moni Patricia ruudussa jälleen kanssanne. Kyllä. Ja Patricia ei ole ikinä käynyt Turkissa. Eikä hän ole ikinä maistanut turkkilaisia herkkuja. Kerran mä vein sen turkkilaiseen ravintolaan, mutta siitähän sä tykkäsit. Tykkäsin, se oli ihan superhyvää ruokaa. Ainoa mistä mä tykkäsin oli se maito. Joo, ja kebappihan Patriciaalle tunnetusti maistuu. Sehän on myös meikäläisten ruokaa. Kyllä. Mutta tänään Patricia tosiaan pääsee maistamaan ensimmäistä kertaa turkkilaisia herkkuja ja ruokia. Mä tiedän, että siellä on paljon turkkilaisia katsojia. Niin tää on omistettu teille tämä video. Ja nyt Patricia pääsee meidän makujen maailmaan. Kyllä, jännittääkö? No ei, mä rakastan ulkomaalaisia ruokia. Mä tykkään hypätä tämmöisten makuelämysten. Sä just sanoit, että sä haluat ämpärin tohon viereen. En sano! Meillä on täällä monenmoista herkkua, mutta mä ajattelin, että me voitaisiin aloittaa suolaisesta. Ensimmäisenä turkkilaisella ruokana meillä on testissä pinaattibörekit. Ja mä rakastan börekit. Eiku, tää on itse asiassa juusto. Juusto tai pinaatti, jompikumpi. Vielä parempi, kattokaa tätä pökköä. Tää on vähän silleen, niin kuin joku voisi olla vaikka lihapasteja tai joku juustopasteja, mutta se on tämmöisessä muodossa. Mä aloitin jo. Oh my god, mitä hyvää! Välillä ne alkaa useamminkin käymään se, missä se oli, Bohemissa. Ei, mikä se oli? Puhas. On se juusto, joo. On hyvää. Ihan sairaan hyvää. Täytyy käydä useamminkin Itäkeskuksessa. Hei, itis. Sponsoras. Ihanaa. 10/10, wow. Eikö se ole superhyvää? Oh. Joo, hei. Suositellaan tietenkin maistamaan. Nyt kun ollaan otettu... Mä voisin matkustaa Turkkiin vaan tämän takia. Kyllä. Seuraavaksi otetaan kyytipojaksi Airania. Ja tää on se, mitä sä oot siis aikaisemmin maistanut, etkä tykännyt siitä. Joo, tää maistui mun krapulaa aamulta. Hei, kommentoikaa alas. Ei laatalta. Kommentoikaa alas, ootteko te maistanut tätä. Mä tiedän, että on sellainen, että tää jakaa vähän mielipiteitä, mutta... Testataan vielä uudestaan. Tää on vähän niinku maidon ja piimän ja jogurtin sekoitusta. Se on tosi terveellistä. Mut miten kukaan voi juoda tätä niinku omaks iloks? Tää on ihan sairaan hyvää. Ihan sairaan pahaa. Miks et sä tykkää siitä? Mikä siinä on niin pahaa? Onks se koostumus vai? No ei, kun tää maistuu ehkä vähän siltä, että sä oot sekoittanut just piimän ja niinku jogurtin ja maidon sekaan, laittanut ne shakeriin. Kaikki jämätti, ehkä olis laittanut purkki ja sit joku vaan juo sen. Joku vaan juo, elikkä meikäläinen. Mikä? Ei oo mun palakakkua tämä. Sitten meillä on vielä yksi suolainen juttu täällä, eli tämmönen sesamisimit. Se on niinku rinkeli, mut nää on tällaisia, esimerkiksi nyt kun mä kävin Istanbulissa, niin siellä on tällaisia vanhoja pikkukojuja, jossa näitä myydään. Ja näitä syödään esimerkiksi aamupalalla. Sä voit onhan täällä vielä yksi suolainen, vai eikö oo? Eikö se oo suolasta? Ei, se on makeeta. Niin mihin tätä voi dipata? Sä voit dippaa hunajaan, turkkilaiseen jogurttiin, juustoon. Fresh. Tää olisi parempaa sillä just johonkin dipattuna. Mutta on tosi fresh. Hei, tää sopii mulle, koska mä olen ihan kuin enkeli. Sädekehä päässä. Siis tälleen paljaltaa vähän kuivaa. Mut jos olisi jotain mihin dippata juusta. Tässähän on sulla mitä juoda kaupan päälle. Sitä vartenhan se on täällä pöydässä. Semmonen pakko vielä sanoa tuohon edelliseen, että tää on varmaan siis täydellinen, jos on Turkista jossain lämpimässä maassa, koska tässä on tosi paljon suolaa ja kaikkea, niin tää varmaan niin kuin on hydrationille tosi hyvä. Eli laita suuhun se. Onneksi mä asun täällä talvessa, niin ei tarvi semmoista. Seuraavaksi meillä on varmaan kaikista tollainen niin kuin yleisin herkku, minkä kaikki tietävät, eli baklava. Mikäs se on suomeksi? Baklava. Eli?
No se on sen makeisen nimi. No mä en ole kuullut. Se on turkkilainen tällainen leivos ja Patricia luuli äsken vielä, että ne ovat siis suolaisia. Mut siis tää on niin makeeta, että tää on jopa ehkä vähän liian makeeta silleen mun makuun. Et mä kyllä tykkään baklavasta. Mikä tuoksu. Mut se on vähän liikaa mulle. Mä tykkään enemmän suolaisista herkuissa. Niin makeita, että hampaatkin tippuu. Mä sanoin, sormet jää ihan tämmöseen. Siis tää on koostumukseltaan ihan mielettömän hyvä, mut ehkä toi pohja on just vähän liian makea. Mut toisaalta, jos sulla on sokerihimo, niin riittää, että sä syöt vaan ihan tämmösen pienen palasen, niin menee ohi. Kellä menee, kellä ei. Toisilla menee koko levy ja toisilla menee yksi haukku. Meikäläisellä menee koko hampaatkin tippuu. Niin kuin tosiaan sanoin, niin baklava on mun maku vähän liian makeeta. Ja onks tää pistachio? Joo, mut mä tiedän, että tää on niinku tosi monen suurinta herkkua. Itäkeskus. Hei, miksi tää näyttö meni tolleen harmaaks? Kuvaaks se ees? Joo. Miksi se meni harmaaks? Meikäläisellä on uusi kamera siellä jyskyttää. Noniin, jyskyttää. Jos tätä videota on ikinä ilmannut, niin se on ehkä räjähtänyt. Mä katsoin, että se nuoli, että se on sormia. Ja sitten otetaan taas ironia päälle. Ei vitsi, mä tiedän mikä tästä videosta puuttuu. Miina! Rocky! Mitä se on? Turkkilaista viinaa. No perhanaa, nyt alat laittamaan puskaradio viestiä. Seuraavana meillä on testissä tämmönen turkkilainen sokeriherkku. Vanillan makuinen. Niin kuin tota hattaraa. Joo, näyttää lampaan villalta. Kato, teistä ei sit pääse ikinä eroon. Siskos laittaa snappia. Toinen kälkättää vieressä ja toinen kälkättää snapissa. Tää on tuplapaketoitu. Se on niin kallisarvoista tavaraa, että se pitää suojata kaikilta korpeilta siellä kaukassa. Kato. Ihanaa. Onks tää oikeesti syötävää? Tää näyttää ihan villalangalta. Niin näyttää. Jos syöt villaa. Niin. Okei. Mitä tää on? Se on niinku hattaraa varmaan. Siis tää on ihan niinku karvaa. Hei, kokeile. Aika mielenkiintoisen tuntuna. Ei saa leikkiä kyllä ruoan. Syökö se? Se on hattaraa. Okei. Se eläimen hattaraa. Okei, mennään. No, ei siis se... Siis onks tää syötävää? Siis mä en oo ikinä eläissäni nähnyt tällaista. Onks mulla mennyt jotain nyt kasvatuksessa ohi? Kato, kun me syötäis tai... Ei, kun tää oli karkki, siinä luki karkki. Tää on vähän outo tää koostumus, kun tää on niinku... ihan kuin tota niin... Ois niinku karvaa. Siis tää maistuu ihan hattaralta. Joo, paitsi tosi paljon niinku eri koostumus. Hattara sulaa heti suuhun, mutta tätä pitää vähän pureskella. Tää on vähän jauhosempi. Ei tää pahaa oo, vaikka ulkomuoto on tämmönen tosi epäilyttävä. Et jos mä menisin, niin on... Jos näkisit tollasen jossain, niin laittaisitko suuhun, kommentoinko alas. Kuka tunnistaa, mikä tämä pötkylä on? Lehmän makkara. Seuraavaksi meillä on tällaisia tosi outoja, niin kun, siis makkarakarkkeja. Eikä oo. Ja mä katsoin, että miten tää on niinku suora... Ei se oo makkarakarkki. Niin, mutta se näyttää makkaralta. Se on niinku käännetty suomeksi. Turkkilaiset keksii aina omia versioita. Että on perinteinen keittiön kynttilän muotoinen karkki. Tärkeimmät ainesosat ovat rypäleen, puriste, mehu, pähkinät ja jauhot. Elikkä ei, tässä ei ole lehmän makkaraa valitettavasti. Ja mitä siinä lukee, että se on George McLa? Tää on niinku... Mä tiedän jo mun ämpeen näissä. Onks ne hyviä? Miltä näyttää? Tämä maistuu... Kumilta? Tämä maistuu niinku... Tiedätkö se liipate? Pelkältä liivatteelta ja sitten parilta vanhentuneelta pähkinänpalaselta. Onkohan ne ollut täällä vuosia lillumassa? Ois pitää katsoa päivämäärä. Pakko ennota. Siis mun mielestä on ihan hirveetä. Ja siis tämä on karkki. Siis mä oon kyllä siis sitä mieltä, että Suomessa on maailman parhaat karkit. Ihan sama missä maassa on ollut, niin ei missään ole muualla samanlaista valikoimaa. Okei, seuraavaksi sinun me ottaa aloituskuvaa.
viimeisempänä, mutta ei vähäisempänä, meillä on perinteisistä perinteekseen käämät, jotka varmaan kaikki, jotka on käynyt Turkissa tai muutenkin, niin on maistanut, eli Turkish Delight -lokumeita. Joo. Ja tämähän on siis... Kirsikan maku. Kyllä, tämähän on siis turkkilainen herkku. Mulla on yksi hyvä albanialainen ystävä, jonka kanssa aina tappelemme siitä, että onko tämä albanialainen vai turkkilainen. Niin, se on turkkilainen. Me luettiin se Wikipediasta. Vai olikohan se paksalla? Wikipedia ei ole kyllä kauhean niin varteenotettava tietopalsta. Sinne voi mennä vaikka meikäläinen kirjoittelemaan. Mä mennä kirjoittelemaan sinne. Tämä on kohta meikäläisen herkku. Tän jälkeen ilmestyy yhtäkkiä Patricia Ström Wikipedia-artikkeli. Oho. Mä oon jo pöllys. Siis nää on mun mielestä tosi hyviä. Nää on niinku, vaikka kirsikka ei oo mun lemppari. Vaikka kirsikka ei oo mun lemppari makeinen, niin näitten koostumus on ihan superhyvä. Näitähän oli vaikka minkä eri makuisia. Kyllä, Patricia sai näitä myös joululahjaksi, mutta toinen juttu näistä sun puheista päätellä, niin sä oot vielä maistanut niitä. En oo kerennyt, kun täällä ollaan oltu kuule uuden vuoden dietillä. Maistaako Jesse tai Markuskaan niitä? Ne on vielä pöydällä. Siellä taitaa olla vielä jatkossakin. Mm-mm. Hyviä. Mä annan oikeesti näille niinku 4,5/5. Kyllä. Mun mielestä näissä on ihana tämmönen koostumus. Nää ei oo sitkeitä, nää on tämmösiä niinku tosi hyviä. Joo. Mikä oli sun lemppariherkku näistä kaikista? Tai ruuista? No ehkä tää ja sit se ensimmäinen se juustojuttu. Se oli tosi hyvä. Ja sit mä tykkäsin myös tosta... Ei puhoksesta, vaan mikä toi pakla... Ah, puhos oli se paikka. Eli baklavasta tykkäsit eniten. Ja mikä oli kaikista inhokki? Mun mielestä tää. Inhokki oli toi, koska toi ei maistunut. Siis se ei haise miltään ja se ei maistu miltään. Niin tämä oli inhokki. Mm. Mut kaikki muut menee. Ja mä siis jopa voisin sanoa, että mä voisin opetella tykkää tosta Auranista. Joo. Se ei ollut niin paha silloin, kun mä kävin siellä yhdessä buffetissa, mutta mä luulen, että se buffetti, minne sä veit mut, niin se oli seissyt siellä puoli vuotta. Niin se näyttikin vähän siltä. Joo, se oli tosi kokkarainen. Joo, niin olikin nyt, kun alkaa miettiä. Joo. Jos sä katsoit videon tänne asti, kommentoi videon salainen sana, joka on turkki, tän videon teeman mukaan. Ja täältä tulee edellisen videon salaisen sanan shoutit, tulee Pin ja Pietarinen. Nuketti, teidän videot on parhaita. Kiitos ihan super paljon. Ja hei, jos te haluatte tästä vaikka kakkososan, tai mitä muita videoita te haluatte, että me kuvataan nyt keväällä, niin laittakaa tuohon tulemaan. Hei, muistakaa tilata meidän kanavat, ja... Me nähdään sitten jälleen taas joskus. Moi! Bye. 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 Bye.